Heräämö. Liikennepoliisi. Hyvää huomenta Heräämöstä. Anni Hautala, Niko Kivelä, Teemu Westerinen ja nyt myös Esko Riihelä, Kallen Kallela. Oikein hyvää huomenta. No oikein hyvää huomenta sinne päin kanssa. Missä päin Esko Riihelä, Kallen Kallela menet? No täällä ollaan nyt oikein, ollaan lähdetty tänne pohjoiseen päin. Ihan täällä ollaan kuule Kemi ja Tornion välissä jossain, että aika pitkät on välit. Okei, mitä se siellä teille? Mitä te siellä teette Timo Soinisen kanssa? No, me ollaan täällä nuoremmin konstaapelin kanssa nyt menty koko aamu tässä näin jo, että ollaan tarkasteltu ja valvottu ja katsottu, että nämä on kunnossa nämä poliisin nopeudenvalvontakamerat. Niin, että te siellä syynäätte peltipoliisia? Mitä? Niin, että peltipoliisia olette tarkistamassa. Mikä semmoinen peltipoliisi? No siis se, juuri se kamera, mikä kuvaa niitä ylinopeuksia, niin sehän on siis nimeltään peltipoliisi. Ei, kyllä se on nopeudenvalvonta. Peltipoliisi. En ole kyllä tollaista. Sehän on ihan... Se on hauska semmoinen peltipoliisi. Joo, se on tällaista kansalaista puhekieltä. Jaa. Pitääkin pistää mieleen. Ota, mä kysyn Timo. Timo! Mietitkö, että ne on peltipoliiseja? Ei se kuule. Esko, no. Mitä te testaatte nyt siis niitä, tai mitä te teette niille? No sillä lailla tässä on ollut niinku... Timohan aika vikkeillä kaverialoistansa, ja se kun pääsee tuohon noin pitkälle suoralle, niin sehän juoksee. Joo. Että me ollaan tuossa muutaman kerran, mä oon pistänyt Timo juoksemaan ihan noihin siellä ohitse, niin mä oon kattonut sitten tuosta omasta autosta tuon nopeuden. Tietenkin. Mä en tule ulos lähe, ei. jos Etelä-Suomessa siellä, missä te teette radiota, niin siellä varmaan lämpöstä alkaa olemaan ja sillä lailla ihan hyvä ilma, että ei, ja täällä on porotkin vielä, ei ne tuu ulos tuolta metsistä täällä, niin kyllä. Niin, siihen vaikata suoraan juokseen ja siitä se ottaa sitten mitan, että tuossa se Timo meteli on yhden välin. Mä en nyt sitä, se on puoli tuntia tuolla tullut, joka nämä on niin pitkällä toisistaan, nämä hirveitä välejä täällä, niin sen takia tuossa on kestänyt vähän, että mä oon tässä yhdessä peltipoliisi. Kato nyt, mä itsekin katsoin. Joo. Yhden vieressä on ollut ja odotellut Timo, että se on ihan hyvin. Tuo äsken se meni sinne 80 alueella, niin Timo ekassa on välissä 42, mutta sitten mä vähän ihmettelin, että 7-1 vetäisi tuohon yhteydessä. Oho! Onko nyt odotettavissa, että tulee ennätys? Joo, kyllä mä luulen, että tässä on sen verran iso alamäki tässä näin, että mä luulen, että se lähtee rullaamaan. No, rupeeks kohta näkymään, Timo, jos me saatais seurata? Joo, mä voin katsoa tuosta, joo, kato, niin alkaa, kato, siellähän se hiippa heiluu, kato, se tulee aika kova. Ootan, mä katson nyt, että tulee tuohon oikeaan kohtaan. Mä seuraan, ettei tuu autoa samaan aikaan, niin ootapä vähän. Tuli vaan Timo siitä! Suoraan vaan just toi! Hyvä. Just toi, nyt mennä ohi. Noin, hyvä! Mitä mä... Oli kyllä siellä vauhtia, oli päällä. Ootapä katon, mikä tää tuli, niin... Jaha, nyt meillä on... Tässä on 89 nyt tästä vauhtia. Siis räpsähtikö kamera? Joo, jysähti se. Timo juoksi ylinopeutta, voi. Timo, sä juoksit ylinopeutta! Mun pitääkö jättää, kun nyt Timo pysyt paikalla? Siis mitä? Siis meinaatko pidättää Timon siitä? Mun on pakko pidättää, kyllä joo. Timo! Nyt mä katsot kiinni, kun se sama kenttä tulee hiakka perässä nyt! Siis samalla kun pidätä Timoa, niin... Tuokse sinne metsään, Timo! Ei metsi! Esko Riihelä, Kallen Kallela, mä tiedän, että sulla on nyt vähän kiire siellä, mutta kun pääsen on kuitenkin tulossa, niin kerropa nopeasti, että toi rairuoho, miten se on hyvä laittaa? No kyllä mä lähden siitä, että niin yleensä niin oikein sopiva multa kerros, ei mitään liian syvää lähetä, että kyllä semmoista 2-5 senttiä huokosta multukkaa ja siihen niin hyvä sitten noin raaruoho aloitetaan oikein pitkäjänteisellä suunnitelmalla, että siitä tulee hyvä ja muhkea ja kasvaa erittäin tasaisesti. Vähän aurinkoa saa laittaa, mutta älkää missään nimessä
laittako liian isolle lautaselle. Sehän ei leviä. Ei ole mitään plantaa siellä rikkaruohoa. Se on pientä nättiä ja eikä ikkunalaudalle liian pitkäksi ajaksi. Että jos siitä katsotaan altaa vetämään tässä etelässä, kumminkin vetää vielä sen verran, niin älkää laittako kuule ikkunalaudalle. Se alkaa kuolemaan pikkuhiljaa. Semmoinen kunnon, mullakin on takapihalla oikein pikkuisia lautasia täynnä, että jos joku haluaa, niin sieltä on hyvää ruohonjuurta sitten. Sä on niinku valmista sen, kun laittaa vaan eteenpäin. Esko Riihelä Kalle Kallelle, kiitos paljon. Me pidättää Timo. Kiitoksia. Joo, mä menen nyt sinne. Kiitos. Kyseessä ei ole oikea poliisi eikä hänen puheissaan ole mitään järkeä. Kaikki hahmot ovat syyntakettomia, kunnes toisin todistetaan. The Voice kannustaa harjoittamaan varovaisuutta liikenteessä sekä pitämään turvavälit kunnossa.